Okei, mä lähden tästä keskeltä nyt ottaa. Ota tosta. Kuten videon otsikosta ehkä huomaa, jotain on tapahtunut. Annapa tänne sieltä. Ei oo totta. Me mentiin ja voitettiin Taffelis Next Battle. Siis vitsi miten tiukka se kisa oli loppujen lopuksi. Se on ollut ihan sairasta. Se ero niin kun tokan tiimiin, joka oli höylä, se oli prosentin vähän päälle. Tuossa ruudussa näkyy nyt se graafi, mitä mekin nähtiin silloin, kun tämä meille julkistettiin. Niin siitä on itse asiassa ihan oma video Taffelin kanavalla. Käykää kurkkaamassa, linkki löytyy videon kuvauksesta tai tuolta ylänurkasta. Siellä meille tosiaan vähän kyseltiin kysymyksiä ja sitten lopuksi paljastettiin tulos. Ja nyt se on tullut tänään keskiviikkona kello 15.00 ulos. Meidän pitää nyt toteuttaa se, mitä me luvattiin. Tätä päivää olen odottanut kyllä erittäin innolla, etenkin kun näen Eetun kaljuna. Haluan kiittää kyllä siis sydämeni pohjasta kaikkia äänestäjiä ja heitä, jotka on ostanut meidän sipsipussia. Tarkkoja sipsimyyntimääriä me ei saada kertoa, mutta 2000 pussia enemmän myytiin kuin kakkoseksi tullutta häyylää. Ja se on oikeasti todella vähän, kun mietit, jos Suomessa olisi vaikka 1000 myyntipaikkaa, missä myydään näitä kisasipsejä, niin se tarkoittaa sitä, että käytännössä joka paikassa keskimäärin 2 pussia enemmän myytiin kruntsia kuin haeöylää. Eli tää oli todella tiukka vääntö haeöylän ja kruntsin välillä jo myynnissäkin. Ja puhumattakaan siitä äänestyksestä, joka muuttui siinä loppua kohden. Se oli ihan pikkusen mentiin yli ja ali ja se oli tosi tiukka. Joo. Me oltiin jossain vaiheessa häviölläkin niissä äänissä, mutta otettiin pikku loppukiri siihen. Ja tässä tosiaan kilpailussa merkkasi se, että 50% ne äänet ja 50% myynti prosentti riitti meidän voittoon. Se on kyllä hullu. Se on tiukka ja selvästi ihmiset tykkäs tosi paljon höylistä ja kruntseista. Molemmat sai puolesta ja vastaan kommentteja. Ja kiitoksia kaikille siitä aktiivisuudesta tämän koko kampanjan tiimalta. Mutta mitä tämä nyt tarkoittaa, kun me voitettiin? Me saadaan ensinnäkin meidän joukkue 10 000 euroa eli 5 tonnia mieheen. Kiitos siitä. Ja mikä tärkeintä, me saadaan meidän kruntsipsi ensi vuoden aikana kauppojen hyllylle ja vielä pysyvästi. Kyllä, ja meille selvisi, että me päästään myöskin vielä vähän tuunaamaan sitä sipsiä. Eli vielä lähemmäs sitä meidän niin kuin visioa ja tehdään siitä mahdollisimman hyvä ja paras mahdollinen sipsi sinne hyllylle sitten se niin kuin finaalituote. Me tykättiin tosi paljon tästä tuotteesta, millä me nyt päästiin kisailemaan, mutta ei se ollut ihan sitä, mitä me alun perin haluttiin. Me haluttiin hakea vähän hartsimaista, mutta siitä tuli aika maissinen. Meitä se ei haitannut, mutta moni se myös haittasi, joten kyllä. Kaikki te, jotka ette tykännyt kruntsista nyt tämän kisan aikana, niin me toivotaan, että voitte antaa sille mahdollisuuden ensi vuonna, nimittäin me tullaan istumaan alas ja me suunnitellaan Krunts 2.0, joka on ehkä vähän lähempänä sitä hartsimaista sipsiä, mitä me haluttiin, ja tietysti mikä tärkeintä, lisätään sitä makua näihin sipseihin, eli vähintään tuplamauste. Pitää muistaa, että tämmöinen sipsisuunnittelu se tehtiin aika nopealla aikataululla ja aika rajoitetulla resursseilla, jonka takia kaikkien kisailijoiden sipsit ei ehkä ollut ihan 100% sitä, mitä ne halusi, mutta todella lähelle päästiin. Ensi vuonna tulee kruntsit kauppojen hyllylle. Me ollaan puhuttu koko ajan keväästä, mutta nyt koska me suunnitellaan tää nyt vähän uusiksi, niin se tulee jossain vaiheessa ensi vuonna. Tarkempaa ajankohtaa ei vielä tiedetä, mutta siitä sitten ilmoitellaan varmasti meidän someissa ja Taffelin someissa. Kyllä, eiköhän mennä itse asia. Mennään siihen, minkä takia kaikki on tässä videossa, eli leikataan nämä hiukset multa pois. Höyläkaljua mä en vedä, se on pahoittelut. Mä tuun todennäköisesti näyttää kaljulta, koska musta tuntuu, että nämä hiukset lyhyenä näyttää tosi vaaleilta, verrattuna vaikka Villen tummiin hiuksiin. Mutta kokeillaan, otetaan ja sulla on siellä tommonen, millä sä sit vedät itse. Tää on siis parranaja on tarkoitettu. Joo, sillä voit vetää sitten ihan mä paljon. Vedän siis kaikki tällä. Katsotaan, miten niinku hiukset leikkaantuu tämmöisellä, koska se vähän pelottaa. Koska mä lupasin vetää vähän niinku höylätä koko naamani. Joten eiköhän tää mene höylästä. Mulla on täällä varahöylä sitten. Okei, no niin, hei. Mä en oo siis ikinä tässä tubetusuran aikana ollut ilman hiuksia. Alkuaikona oli ihan hemmetimoinen ruuhkatukka ja nytkin mä oon tuonut yli kuukauden tämän kasvaa ja tämä aika pitkä, jotta me nyt nähtäisiin mahdollisimman iso ero tässä, se kontrasti, kun nämä otetaan nyt pois. Nyt me säästetään parturikuluissa seuraavat mitä, 3 kuukautta tai no niin, jotain. Otanko Eetu nyt täältä tämän pois? Tästä, mä en tiedä, vai sinä jätänkö tähän tämän millin? Jätä sen milliä kokeile, musta tuntuu, okay. Että se menee tukkaan, koska tätä tukkaa niin paljon. Sanokaa hyvästi näille hiuksille. Tulepahan tämäkin nyt sitten koettua. Mä oon viimeksi nähnyt itteni siilipäisenä. Silloinkin oli kyllä pidempi siili, joku 5, 6, 7 millin siilityyli. Eli aika semmoinen röllipeikko. Ja siitä on 12 vuotta. Okei, mä lähden tästä keskeltä nyt ottaa. Ota tosta. Vedetäänkö me semmoinen seppokalju ensin? Joo, seppokalju. Lähtee hyvin.
Oh. Mä oon vähän sitä mieltä, että pitäis melkein ottaa tää muovi tästä, mutta tää nyt aika lyhyt on tälleenkin. Ei no, siinä. Anna mä nyt katon sen ensin, okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. Joo, sopiiks tää mulle? Kuinka kalli? Se on varmaan aika kalpea se mun päänahka. No ei, kyllä tässä nyt. No joo, kyllä se tulee varmaan aika karvot näyttää, mutta... Ai että, kohta muuten näyttää aika... semmoiselta perinteiseltä suomalaiselta mieheltä. Mä tunnen viileyttä tossa mun otsalla. Mä tein sulle semmoisen munkin. Joo. Kampaus. Tää alkaa jo vähän niinku näkee, että mitä tästä ehkä tulee. Ei. Voi saakeli mä otan. Voi Eetu. Mitä sä voivottelet? En mä tiedä. Nyt vähän surettaa sun puolesta. No niin. Tuliks siitä, että onks se niin ruma mies? No en mä tiedä. Ei. En mä tiedä. Niin paha. Ei se nyt on niin paha. Joo, ei musta kyllä parturia tuu. Eikö? Siis nyt ihan oikeesti niinku... En oo ennen varmaan niinku leikannut jonkun muu hiuksia tälleen. Niin se on vähän outoa. On tää vähän hankala. Ai että tulee hienoa. Onko nyt munkki? Nyt on munkki kyllä. Nyt näytät professorilta. Nyt on professori. Nyt on. Haluan katsoa tästä kamerasta, no miltä näytän. Mä en oo siis nyt nähnyt mitään. Tässä näyttö ei ollut käännettynä. Oh my god. Ei hitto. Ei. Nyt on joku pielessä. Ei tää. Mieti, kun mä oon niin tottunut siihen, että mä aina vaan just käsillä laitan joo, vähän hiuksia joo. Ja nyt tavallaan se on ohi. Saat Eetu ihan kalju, ymmärrätkö? Kyllä tää nyt, tää meni aivan kalju. Ai. Onkos nyt Ville tehnyt hyvää parturointityötä? Kääntää se. Joo, mä oon valmis näkemään ja järkyttymään. Mä en koske edes mun päähäni vielä, okei, käännä vaan näet. Tää on ihan kalju. Ei. Minkä näköinen munapää? Eikö tunnu oudolta se koko pää? Mä tunnen mun ihon mun siis päällä, niinku käden ihon. Se on ihan hullu fiilis. Siis mitä 12 vuoteen sä oot vetänyt siiliä? Joo, ja silloinkin kun mä vedin siilin, se oli siis armeija. Niin 6 milliä. Niin se oli joku 5-6 milliä, silleen että sitä oli. Että se näytti, että mulla on kyllä punaiset hiukset ja näin. Nyt tästä ei edes niinku näe, mikä väristä mun hiukset on. Tää on niin... Oh. Siis joo, siis kaveri on kyllä, siis tossa on tommonen pikkusänki. Joo, siis ihan superpieni sänki. Joo, mutta nyt tässäkin valossa sä näytät ihan kaljulta, siis aivan kaljulta. Ei. Sä oot aivan kalju koko. Topiks tää mulle? Mitä me... On helppo hoitonen ainakin. Nyt mä säästän samppoossa. Joo. Mitä mieltä te ootte? Sanokaa te. Pystyttekö te katsoa mun videota enää vai tuuks mä vasta 3 kuukauden päästä? Pistät lippiksen päähän. Siinä menee pari viikkoa, niin sulla on se 6 millin siili, niin se näyttää jo paljon niinku... No eihän se nyt viikossa pitää 3 milliä kasvaa. No ehkä milli pari. Kiitos Villelle hyvästä parturoinnista. Joo, mulla on hätävara. Ei, tämähän menee kivasti nyt. No mutta! Fabio! No mutta! Fabio. Kumpi on parempi? Mulla on plan B. Onpa toikin parturoida nyt. Niin, onpa kiva, kun tän saa niin hyvin nyt pää, kun ei oo tukkaa alla. Tähän menee ihan smoothisti joo, tähän. Joo, se on ihan täysin luonnollisen näköinen L'Oréal-naikkonen. L'Oréal Paris? L'Oréal Paris. Tällästäkö ois elää pitkähiuksisen elämää? Okei, sit vielä Ville. Oh. Ei hyvänen aika. Kyllä sä joudut varmaan tuot takaa ottaa ja tosta. Aika terapeuttista. Juu. Sä tavallaan näet heti sen jäljen. Se on vähän kuin ajas nurmikko. Niin, kyllä. Kaikki boys. No. Ui, nyt alkaa muuten näyttää jo pikku kaljulta. Juu. Nyt on se Max Payne-luukki. Niin on jo. Tuleeko sieltä lähtee? Sieltä lähtee, joo. Lähtee. Juu. Hää? Lähtee. Hää? Joo. Juu. Oh my god. No. Tää vaatis melkein sen vaahdon varmaan. Niin vaatis, joo. Tää varmaan koton vetää sille höylällä oikeesti. Joo, tossa on vähän tommosia, niin, mut siis... Mut siis sä, mun mielestä märkänä voit lähtee vähän paremmin. Joo. Ja... Oh, vitsi tää tuntuu... Ihanalta oikein. Tällainen kireä naha.
Oikein takertuu kädetkin. Mulla on ihan sama täällä, vaikka mulla on vielä milli tätä. Iho saa taas vihdoin hengittää. Oi saakka. Tää olis niinku jopa semmonen ihan menevä luukki. Moottoripyörä, sehän sopisi päälle. Niin. Moottoripyörä mies. Ei hyvänä aika. Nyt on heti nuorentuu. Kyllä nuorentuu. Tää on kuin joku pikku hemmetin. Hei, sä näytät. Oh. Sä oot sieltä Interrailta. Niin. Eikö sä ollut silloin aika lyhyt hiuksia? Mulla oli silloin, taisi olla siilitukka, joo. Oh my god. Kaksi ajeltuu rottaa tää. Nyt tää on kyllä kalju rottas. Ja koska me ei saatu tätä Villen päätä höylättyä kovin sileeksi tuolla toimistolla, niin tässä klippi Villeltä, kun hän teki tämän homman maaliin sitten, kun pääsi kotiin. Piti vielä täällä kotona viimeistellä tämä homma. Otin oikein höylän ja pistin vaahtoon koko pään täyteen. Ja nyt on sileä, todella sileä pää. Nyt voidaan ihan oikeasti sanoa, että on höylätty tämä meitsin päänahka. Tuntuu niin oudolta. Ei juman kautta, mikä... Two eggheads. Sipsy professor. Sipsy professorit, kaksi munapääroffaa. Voi katsoa, Ville näyttää jotain Wii-hahmolta. Niin näin. Ville näyttää jotain Wii-hahmolta. Tää on sen, tiedätkö, sen default NPC. Tiedätkö, silleen tästä lähdetään liikkeelle ja sit lisätään niitä no niinku attribuutteja. Joo, totta. No, mitä mieltä te olette meidän luuksteista? Pystyttekö te ottaa meitä tosissaan? Tuleeko sulta jotain videota vielä hiukset päässä? Kyllä tulee jo. Joo, me ollaan kuvattu. Että siellä voi käydä vielä vähän throwbackia. Joo, mulla on pari videoa ajetun kanssa kuvattu sille, että meillä on hiukset päässä, niin tota, ei tarvi ihmetellä sitten, mutta ei oli saa. Tää nyt hauska juttu. Mä oon ihan fiiliksissä. Hei, kiitos vielä kerran kaikille, jotka äänesti ja osti meidän sipsiä, koska ilman teitä ei tätäkään olisi saatu nauhalle ja koettua. Mä en olisi varmaan ikinä tehnyt tätä. Sä et olisi kyllä tehnyt. Ei. Mitä jos mä jäänkin? Tutun tähän ajatukseen, niin. Ja sit mä voin vaan aina vähän tolleen trimmata, ja sit se olisi niin helppoa. Sanotaan, että sit kun sulla on se 5 tai 6 millin siiri, niin se on oikeesti aika mukava. Se on niin helppo. Niin. Sitä on vähän sitä hiusta, mutta ei yhtään liikaa. Juu. Se kuivuu heti, se pesee hetkessä. Silleen, että se on lyhyt, mutta näyttää, että ei ole hiuksia vähän päässä. Joo. Se on niinku se mun mielestä sweet spot. Kiitos vielä kaikille. Grunts on... iso kiitos. Grunts on voittaja tässä sipsikilpailussa. Me olemme teille ikuisesti kiitollisia tästä. Ensi vuonna sipsi tulee kauppoihin. Me jatketaan suunnittelutyötä. Kommentoikaa alas, mikä olisi semmoinen yksi juttu, mikä tarvitsisi teidän mielestä ehdottomasti muuttaa. Me tullaan lukemaan teidän kommentteja Taffelipään kanssa ja me palataan suunnittelupöydälle. Nyt tehdään semmoinen sipsi, jonka ostaa myös ne, jotka ei tykännyt tästä Grunchista. Jotta kaikille olisi jotakin hyvää siellä tarjolla. Ja me ollaan tosi kiitollisia ja iloisia myös siitä, että me saatiin sipsihyllylle nyt uutuustuote, joka on oikeasti uutuustuote. Se ei ole perunasnäkki, vaan se on jotain tällaista. Kyllä tää oli hauska projekti ja isot propsit kyllä niin kuin meidän tiimikavereille ja kilpakumppaneille teki huikeita duunia ja kisa oli kyllä todella tiukka. Heittäkää videolle yläpeukku, jos tykkäsitte. Tsiikatkaa myös Villen kanava tuolta ja käykää kurkki meidän vanhat Grunts-aiheiset videot, jos missasitte. Ja käykää myös katsoa se Taffelin video. Ei kai siinä uusiin videoihin ja mun videot sit tulevaisuudessa varmaan kaalina. Yksi video on tulossa hiukset päässä, mutta ja Villellä pari, niin voi käydä siellä vähän throwbackkäilemässä sitten, että miltä voi verrata. Mut miten mieltä te olette? Rokataanko me näitä? Ehdottomasti rokataan näitä. Mehän ollaan jatkossa pelkästään kaljuja. Kaljutoimista. Ainakin, voi että. Koko, se olisi hieno näky, että kaikki muutkin vetäisi. Niin olisi, se olisi kyllä kova. Ehkä joskus. Hei, ensi kertaa. Moro! Moro!